Ants täällä, hei. Ja no niin, nyt äänet koetan saada jotain aikaan, kun mulla kerran tää kanava on, niin no, tuossa on aika hyvä. Joten, eli niin, mun kone kun pyörittää niin hyvin tätä Isaacia, niin mä nyt koitan pelata sitä jotenkin. Ja niin, en voi sanoa, että olisin erityisen hyvä ja tälleen. Pari kertaa päässyt aika pitkälle, mutta siihen se jääkin. Äsken mä yritin kuvata, mutta no, nämä Isaacin äänet ei oikein tykännyt musta ja niin ei lähtenyt toimimaan kunnolla. Et mun piti nyt vähän säätää ja nyt sitten kun mä sain viimein säädettyä, niin yritän sitten uudestaan. Mä menisin, että mä aloitan uuden tallennuksen, mutta no, tässä nyt mä nyt pidän tästä hahmosta, niin käytetään sitä. Koska niin, miksei, varmaan mukavampi katsoa, kun mä oikeasti osaan jotain, kuin että mä en osaa mitään. Ja niin. Tosiaan mä en tiedä, tuleeko mä tekemään hirveän usein videoita, mutta niin, kunhan kokeilen. Aha! Niin. Tietenkin. No. Jaa. Okei, mä en ollut erityisen hyvä väistelemään noita kyllä, että se on pieniin totta kai. Just niinku, mä joskus osasin tätä vastaankin olla silleen, tai niinku oli hyvä tässä, mutta näköjään en ole enää. Älä juoksele kovaa. Ei vitsi toi vauva on, ei. Vaikeampi väistellä. Okei, näin se menee aika helposti, mutta yleensä toi vauva, kun se pääsee silleen menemään silleen rasittavasti. Oho. Niin sit sitä on vaikea väistää. Just tolleen. Niin, jos pomppii, niin sitä on vaikea väistellä. Mut joo, tää meni yllättävän helposti silleen tavallaan. Että niin, yleensä mulla kestää. Tai no, äsken kun mä pelasin, niin tuli toi, onko se Larry Junior? Tai tämmönen. Niin, ne on jotenkin, ei, nyt se vaan kestää liian kauan. Ai ja mä olisin voinut tosta suoraan eteenpäinkin. Onko? Kiva kun mä en huomaa tällaisia yksinkertaisia asioita välillä. Ah. Niin, sitten en osaa väistellä tietenkään mitään. Kyllä tää ihan kelvollisesti menee siihen nähden, että miten vähän mä oon viime aikoina pelannut tätä justiin. Yleensä mä oon pelannut jotain muita pelejä. Jotain, no itseasiassa, no Terrariaa viimeiset pari päivää mennyt ihan liikaa. Ihan vaan koska päivitys. Seuraava. Hyvä kun mä menen nopeampaa kuin noi veriset kyyneleet. Niitäkö ne on? Kaiketi. Ja sitten nää kaikki tulet pitää sammuttaa. Ihan vaan jos niistä sattuisi tulemaan jotain hyödyllistä, vaikka yleensä ei kyllä tule. Mutta aina se pieni mahdollisuus. Hetkinen. Mikä toi? Mä en muista mikä toi oli, mutta mä tykkään enemmän tästä sydämestä. Koska niin. Oi ja tällä kertaa mä muistin laittaa Skypenkin niin hiljaiseksi. Se ei kuulu tossa. Terveisin just äsken puhuin Skypessä, niin, tai siis ei puhunut varsinaisesti, mutta laitoin viestejä, niin sieltä kuuluu kivat äänitehosteet aina välillä, kun tulee viestejä. Niin ehkä mieluummin kuitenkin pystyn elämään niitä ääniä ilman. Tässä on tällaiset 10 minuuttia ehkä. Noin. Se oli hyvä kyllä, kun niinku, eihin testata kerran, että miten tää sujuu. Että niinku, niin, osaan ainakin ehkä jotain tehdä oikein. Aha. Onneksi toi pomppasi tosta, koska muuten se olisi osunut muuhun. Tai mä olisin juossut sen läpi tai jotain silleen ninjasti.
Hyvä tässä niinku testata pilleriä justiin ennen bossia, mutta... Okei, näköjään oli hyödyllinen. No, eikä vaikea bossikas silleen. Kumminkin osuu heti muuhun. Siis... Tämän kanssa mä oon pärjännyt yllättävän hyvin silleen... Ihan vaan koska tää on niin tyhmä bossi. Tai niin yksinkertainen tai jotain. Toivottavasti ne äänet ei muuten kuulu hirveen lujalla, koska niin, mulla ne kuuluu aika lujalla, mutta mä laitoin ne vähän pienemmän tosta. No, ainakin tulee puhuttua vähän kovempaa, että mä oon varma, että mun ääni kuuluu silleen järkevästi. Joo, noin. Melkein. Mitäköhän toi pikkutyyppi edes tekee? Koska mä en oo nyt sen muuta kuin leijuvan tossa mun ympärillä koko ajan. Se ei ole tehnyt mitään hyödyllistä. Kai se joskus tulee hyödylliseksi. No, ei sitten tarvii sydäntä. Noin. Speed and range. Okei, nyt on pakko tehdä näin, että options music vähän pienemmälle, koska toi on hyvin häiritsevää, kun se on ihan jäätävän kovalla. Noin. Joo, mä en mene sinne... Mikä toi, onks toi Deal with the Devil huone? Kaiketi. Koska, niin, mä en vaan jaksa sitä. Oin. Ei, mä en oo hyvä tahtoisissa näin vaikeissa kentissä, koska... Tai tuo on ollut silleen vaikea, mut siis... Miks mä oon niin nopee? Mitä mä oikeesti? Musta tulee ihan jäätävän nopea jossain välissä. Mä saan hallita tällaista nopeutta. Näköjään se ihme... Mikä doping-piikki, joku vastaava, niin teki hommansa. Mitenköhän tää tekee? Aivan. No. Ainakin jo helpottaa vähän sen tuota mun hommaa, koska noi on ihan harvinaisen ikäviä aina välillä, kun ne ilmestyy tai tulee tänne. Aina kyllä ne ampuukin. Ai niin, kyllä ne on joskus aiemminkin ampunut, mutta siis yleensä ne vaan kiertää ja vähän tyhmän näköisenä. Noin. No, tietenkin sieltä olisi kolikko. Eihän se noita ihan turhaa ampua. Okei, mikä tää on? Okei, joo. Oon mä tätä vastaan ennenkin ollut, mutta... Ei vaan ole niinku... Ehkä mun kannattaa yrittää tappaa toi silleen niinku järjestelmällisesti. Ettei siitä tuu kahta. Koska ne on hyvin rasittavia, jos niitä on monta. Au! Hei, nyt ei toimi. Noin. Joo, kyllä. Au! Ei au. Ei se tullutkaan päin. Noin. Mikäköhän avain toi oli? Noin. Piip. Apua. Mä en ole hyvä tän kanssa. Tai no, niin. Jos tää jatkaa tässä. No ei sitten. No. Tietenkin mä juoksin justiin siihen niinku päin. Mä taidan aina vaan mennä tonne niinku pakoon silleen järkevästi. Niin et se ei vahingossakaan osu muhun, koska mä en osaa väistää noita. Ne menee jotenkin niin epäloogisesti. Oh, totta kai toi silmä. Ihanaa. Mä halusinkin tän silmän pyörimään tänne. Ihan niinku ei muutenkin olisi tarpeeksi vaikeaa väistellä noita kaikkia keltaisia hommia, mitä täällä menee. Ja tuleeko toinenkin silmä vaikka sieltä, niin saadaan vähän lisää mukavuutta. No ei sitten. Tähän hommaan. Sitten se hyppää kai. No. Tulisi toinenkin silmä sitten. Apua. Nyt ei mene hyvin. Nyt ei mene hyvin. Kuole äkkiä nyt. Jos tää vaan kuolisi nopeasti, niin nyt mä olisin hyvin tyytyväinen, koska ei oo oikein varaa saa enää osumaan hirveästi. No, tietenkin heti menen osumaan, kun sanoin, että ei pitäisi enää osua hirveästi. Tai ettei saisi enää. Noin, jos tää vaikka nyt päättäisi kuolla. Kyllä, jes. Noin. Kerrankin nuo elämät tuli oikeasti tarpeeseen, koska yleensä niistä ei mitään hyötyä silleen hirveästi.
pilleri. Ei, noi pillerit ei ollut hyödyllisiä. Eikö mä sanois HP:tä täyteen? No, täällä mennään. Kyllä mä jotenkin pärjään tän kanssa. Joo. Mä oon hieman hidas tässä. Että on erittäin kauniin näköinen ihan se, niinku siis tää mun tyyppi. Vielä pari kertaa pitäisi osua. Noniin. Okei, vielä pitäisi osua. Noin. Onneksi ei ollut niin vaikeeta. Nää hyvin rasittavia nää kaikki tällaiset, jotka ampuu. Siis ne on mukavampia, jotka juoksee päin, koska niitä on helpompi jotenkin väistellä, koska nyt niinku tulee loogisesti vaan päin. Siis nää, kun nää kiertää täällä ympäriinsä silleen, niin tai vaihtoehtoisesti ampuu tossa, niin niitä on vaikeampi väistellä ainakin mun mielestä. Apua! Joo, ok. Niin, menkää pois. Toi niinku osuu mun peitehännämään, ok. Okei, jees. No niin, hyvä. Sitten on nuo 2. Jaa, no. Okei, tää alkaa pikkuhiljaa toimimaan. Ei, nämä on hyvin rasittavia, koska... just ton takia. Koska tässä on niinku tällainen tosi ahdas kohta, mistä niinku väistellä. Ja niin, toi mun liikkumistapa on lievästi ilmaistuna vähän laajahko. Et niin. Sit kun toi yksi tulee oikeesti päin, niin se on aika ikävähköä silloin. Kun nää 2 täällä niin vaan vetää silleen kunnon rinkiä ympäriinsä, mut sitten tuolta tulee yksi, joka oikeesti juoksee päin, niin se on oikein ihanaa. Niin näitä voisi räjää. Ai niin, täältä tulee vielä tällaista idioottia. No, ei näitä voi sanoa idiooteksi. Mut siis, hyvin rasittavat tapaukset. Okei, joo, mä tuun kuolleen ihan justiin. Mut joo. Noin. Okei, mä en ole yleensä näin huono, mutta... No, ei voi mitään. Vaan nyt olen. Siis musta tuntuu, että mä en tule ikinä olemaan hyvä missään pelissä. Et sitä on turha odottaa tältä kanavalta ainakaan, että mä olisin missään pelissä erityisen taitava. Ai toi tyyppi niinku keräilee kaikkea. Sitten antaa mulle pommeja. Okei, se antaa mulle tavaraa. Nyt mä tajusin, mikä logiikka siinä on, että se on mulle... To charge. Okei, en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta... Okei, hienoa. Mulla on joku. Apua toi ihme rinkula, joka uudelleen muotoutuu aina välillä silleen ihanasti, niin että se menee erittäin sekavasti ja tälleen niinku... No, aika helposti näin loppujen lopuksi, mut... Ai jaa, toi ampuukin vielä. Jotenkin se oli kyllä odotettavissakin, että sieltä tulee jokin, joka ampuu, mut... Koska minä niin... En mä tietenkään odottanut sellaista. No niin. Hei, tyyppi, kerää toi. Ei sitten. Ei sitten. Ok. Onneksi nää tyypit on sen verran hitaita, että ne niinku... Niin, ei onnistu aiheuttamaan mitään suurempaa vahinkoa ikinä. Jaha. No, siinä oli hyvä tapa kuolla. Että juu, no... Niin. Ensi kerralla sitten mä varmaan osaan paremmin, jos osaan. Ja mä tuun kokeilemaan kaikkea tällaisia kohtuu yksinkertaisia pelejä. Että niin. Mulla nyt niitä pelejä on se kohtuullinen määrä. Et joo. Mut niin, jos tykkäsitte videosta, niin tykätkää toki. Voi jakaakin, jos haluaa. Tai niin. Ja tilatkaa toki se kanava, että niin. Juu. Nähdään ensi kerralla.
jonkun pelin parissa. Todennäköisesti tätä tulee monet kerrat vielä. Joo, se on sitten hei hei!